saksalaisessa kahvilassa ja täällä on tämmönen hauska peli. Mun kotonakin tämmönen samanlainen, että mä suunnilleen tiedän miten tää toimii. Mä voitin jotain. Melkein tuli. Jotain voitin taas. En mä mitään voittanut, se vaan nostaa tuota jackpottia, kun sulla tulee toi tähti. Nyt mä voitin. Sinne meni kuule kaikki. Paskapeli. Saksa on paskamaa. Mitä ne voittanut?